Suomessa Helsingissä nyt tänään ja tiettävästi myös huomenna aamuna käytävissä 1,5 raiteen, eli viranomaisten ja siviilien, ei-viranomaisten käytävissä neuvotteluissa Etelä-Korean entisten diplomaattien ja eteläkorealaisten yliopistohenkilöiden, pohjois-korealaisten viranomaisten ja yhdysvaltalaisten tiettävästi entisten diplomaattien kesken, niin niiden pitäminen Helsingissä on ymmärtääkseni osin kyse Helsingin, Suomen hyvästä logistisesta sijainnista ja sekä myöskin Pohjois-Korean ulkoministerin äskeisestä Tukholman vierailusta, että myös Helsingin ja Suomen tämmöisestä vanhasta perinteisesti tunnustetusta puolueettomasta asemasta, mutta koreoiden välejä ajatellen tai Pohjois-Korean Yhdysvaltojen välejä ajatellen, niin Suomella, en odota, että Suomella olisi mitään sen kummempaa tarjottavaa, että nämä maat, heidän diplomaattipiirit ja myöskin tiedustelupiirit pystyvät kyllä hyvin vaihtamaan mielipiteitä ja valmistelemaan nyt mainittua odotettavissa olevaa Pohjois-Korean ja Yhdysvaltojen huippukokousta kyllä hyvinkin keskenään.